Kaksi miestä lähti viemään, toinen talutti käjestä ja toinen oli konepistoolin kanssa perässä. Ja te olitte toisin sanoen sitten vanki. No minä olin sitten vanki. Ja ei keretty sitä korsulta monta kymmentä metriä mennä, kun tuli tykiammus hyvin lähelle. Ja tältä konepistoolimieheltä, joka jäljessä käveli, niin katkesi jalkareijästä tästä tykiammuksen sirpaleesta. Ja minulla tuli kans kaksi pientä sirpaletta, toinen lappaa ja toinen reiteen, mutta niin, ne oli pieniä ja minä pääsin liikkumaan vielä. Sekä oli hyvä, että siellä pysyskeli siellä montussa hiekan seassa hengissä. Ja hiekka lenti. Hiekka lenti, sitä lenti heti. No pysykö teidän asenne kunnossa siellä? No kyllä sen saa sanoa, että se meni heti sekaisin, se meni se homma kyllä, että siinä ei ollut. Se oli hyvä, jos siitä pääsi, joka pääsi lähtemään, niin se oli hyvä. No tuliko sinne erillistä irtaantumiskäskyä teille vai joudutteko automaattisesti lähtemään? Automaattisesti sitä sai katsella, että löytääkö ketään kaveria, että pääsee lähtemään. Muistatteko, että sinne olisi joku jäänyt teidän niitä porukasta? Jäi kyllä, jäi. Jäikö tuttuja kavereita? Ei, ja en minä jaksa niitä muistaa enää, että niistä tuttuista, että olisi tuttuja jäänyt, vaan niitä muita. Niitä oli kato ympäri Suomea oli siihen meidän porukkaan, niitä sieltä sun täältä oli aina niitä miehiä. No te ette muuta tiennyt, kun täytyy koittaa omasta nahasta pitää huolta, millä tavalla se... Omasta nahastaan piti pitää huolta ja koittaa lähteä pois siitä vain. Ja millä tavalla se sitten teillä? No se onnistui niin, sitä vähän matkaa kerralla mentiin aina syöksyttiin vain takaisinpäin tuloon. Näkyikö vihollisen jalkaväkeä ja panssareita? Näkyy, niitä rupesi tulemaan sitten jatkuvasti niitä oli ja se olikin kiirettä lähtöä. Ja enää ei silloin tiedetty, missä muut komppanimiehet ovat? Ei mitään siitä ollut tietoa, että missä on omia porukkoja. No oliko teillä oikein suunnasta selvää, että mihin päin sitä on pyrittävä? No tuota, kyllähän siinä oli sen verran suuntaa oli, että tuota, minä ja tätä rannikkoa kohtihan minä tuota tuleskentelin tätä rantatien suuntaa. No oliko siellä rauhallista kulkea? Ei se ollut rauhallista, mitä kun se syyti sieltä mereltä käsi jatkuvasti syyti niin ja ne lentokoneet pommittivat sitä tien suuntaan, että piti siellä tien sivussa päin koittaa. Mikäs sieltä mereltä ampui? Sehän täältä Ronstadtista ampui tuota tällä tykistöllä. Ja teillä oli kai aika rasittavaa kulkua sitten? No kyllähän se oli semmoista kulkua, että siitä sen... Kyllä sitä sitten paremmin, kun tästä pääsi irtaamaan tästä linjusta. Siitä kun pääsi irtaamaan, niin sitten tästä paremmin siellä, kun koitti syöksyä ensin, että sai vähän etumatkaa siinä. No näkyykö siellä muita miehiä? Ne oli siellä, sun täällä aina näkyi miehiä ja niitä rupesi kokkoamaan sitten järkijää siellä, mutta ne oli kaikki porukat oli sekaisin. Minkä näköistä seurakuntaa täällä oli liikkeellä? No siellä oli kaiken yksikön miehiä ja... Minkä kuntoisia miehiä siellä? No ne oli osa, ne oli aivan hyvissä kunnossa nämä miehet, mitkä oli. Niin kuin minä en säästynyt, että mulle ei sattunut mitään. No, ottiko monilla hermoihin tämä juttu, olivatko he niin kuin pakokauhun no, vallassa? No vai? Sehän se oli vaan ja sanoi, että nythän sitä maettiin pojat olla viimeisellä reissulla täällä. Siellä, kun ja semmoinen kuva oli teillä niin, myöskin? Niin, että kyllä tämä taittaa olla viimeistä menua. Niin. Joo, semmoinen se oli kuva. No missä sitten seuraavan kerran niin kuin kokoonnuitte? No se oli tuota... Mehän mentiin tuota sitten niin tänne, kun me kuultiin, että siellä, kun siitä ei ollut varmaa tietoa meilläkään, että tuota, missähän se on meidän porukka, niin tuota, me mentiin tänne tähän uudelle kirkolle mentiin. Ja siinä oli opastus eli. Mutta tuota, me siinä käytiin niin herran puhuin ja kysymättä, että tiedättekö te semmoista porukkaa, niin ne sanoi, että ei he tiedä, että missä lienee. Ja tuota, ne vain koitti koota näitä karkulaisia omiin porukkoissa. Ja niitä koittivat lähettää sitten takaisin sinne linjoille. No entäs te?
Minä sanon, että vain minä se en lähde noihin porukoihin, että minä haen oman porukan ja minä lähdin siitä kävelemään. Ja se yksi vänsrikki huuti jälkeen, minä, että huot ei auta, että minä haen oman porukkani. Joo, ja lähdin kävelemään vaan. No, löytyykö sitä? Löytyhän se löytyi sitten tuota, mitähän siinä oli, 4 päivää muistaakseni oli aikaa, eli minä löysin oman porukan ja eikä minä tuota antanut näihin muihin porukkoihin. Niin tuota. No oliko siellä omassa porukassa harvennusta tapahtunut? Oli tapahtunut, ei ollut puoltakaan jäljellä enää. Tuliko myöhemmässäkään vaiheessa vai jäikö ne kaikki sinne? Niitä ei tullut enää meidän porukkaan sitten, niin niitä miehiä ei ollenkaan. Niitä ei tullut. Joo, ei niitä tullut. Ne jäi sen tien haavoittuneena. Minä kuulin sitten jälkeen, että mitä ne oli joittain saaneet haavoittuneena niitä, niin mitä niitä oli joittain tuota. Ja mihinkäs teidän reittinne sitten kulki? Joudutteko viivytystaisteluihin vai jatkuiko tämä tämmöisenä marssinluontoisena? Se edelleen? Oli marssinluontoisena meillä ja tuota, me ei minä kun vielä erosin sitten sitä omasta porukasta, kun tuota, minä vielä piti lähteä, kun tänne vaan 4 linjoittajassa pakkasi, vaan minä sanon, tämä oli tämä vähäkuvuus Kalle tuolta samalta kylältä kuin minä olin siinä, missä oli minun kanssa. Minä ja Kallelle sanon, että tuota, kyllä kai me ei enää tuonne linjoittaisiin lähetä, että tuota, mitäpä se hyvä, että sieltä hoitii tuolla takaisin, jos sinne kerran kosketuksen saapii, niin sehän on lähettävä heti takaisin. Ja se Kalle sanoi, että ei lähde, että minä ei kyllä lähde enää, että se on aivan varma. Minä katson, kun on tuossa tullut ja lähtee, niin minä jäin jälkipuolelle ja tuota, minä se jäin siinä pois sitten tuota. Ja kun minä sanon Kalle, että jäähän sinä, niin se jäi vähän matkaa, vaan se juoksi takaisin siihen omaan porukkaan sitten. Ja tuota, minä se sanoin, että minä se en lähde kyllä enää tuonne. No mihinkäs te kuljitte sitten? Minä kuleskentelin täältä, menin tänne Summaan sitten. Täältä Uudelta kirkolta menin Summaan. Ja tuota, mulla oli tämä Viipuri tähtäimessä. Joo, ja minä menin Summaan sitten. No te luotitte siihen, että Viipuri kuitenkin pitää? En minä luottanut sitä, vaan minä ajattelin, että siitähän sitä ei tiedä miten sitä, että kunhan sinne pääsee, että täältähän on paremmat mahdollisuudet, jos muualle päin lähtö sitten, niin tuota, mulla kun oli se vettä, minä en tuota taida enää ampua ollenkaan, että minä pysyskelen täällä etun puolella ja pysyskelin sitten. Niin oliko teillä asetta mukana vielä? Oli, mulla konepistoli oli matkassa. No millä tavalla tämä sitten onnistui? Ja tuota, no se onnistui niin hyvin, että tätä, kun me tultiin tänne Viipuriin tuota, niin minä nousin tässä Summassa, nousin kuorma-auton lavalle. Ja tuota, minä menin siinä kuorma-auton lavalla, tulin tänne Viipuriin ja ne justiin evankoivat tätä Viipuria siinä. Mä en ne kerinneet kaikkia evankoita. Niin tuota, me oltiin täällä Summassa, me nukuttiin yhdessä talossa siellä. En muista, se oli siellä jossain Kevon laajassa oli se talo. Niin me siellä nukuttiin yhtenä yönä monia tuntia siellä. Sitten tässä lähellä Viipuria, minä jäin pois siinä autossa, että minä ihan Viipuriin asti mennyt. Siitä oli vielä 6 kilometriä muistaakseni oli Viipuri. Minä siinä jäin pois siitä autossa. Ja tuota, siellä oli poikia paljon sitten ja minähän niihin yhden sitten. Ja tuota, sitä kävellä lepsuteltiin Viipuriin vaan. Ja menitte Viipurin läpi siellä? Mentiin Viipurin läpi sitten ja käytiin, alkoholiliikkeessä käytiin siellä. Oliko siellä vielä? Siellä oli vielä viinaa. Viinaa oli tuota, ja siellä oli yksi bändrikki, oli mukaan vartiossa siellä vaiheessa, minkä se meille 10 miehiä oli. Itse kun otti viinaa, minkä halusi.